Eikö sä oot reidata, kun sä otit väärän joukkoon? Ei, niin minkäslaan konsolipela ei saa? No, eipä nyt oo ihan hirveesti viime aikoina kerennyt tässä pelaamaan, että koulukin vienyt nyt sen verran aikaa, mutta joskus pienempänä vähän enemmän, mutta nyt on kyllä jäänyt aika lailla. Mut kyllä se aika samalla lailla, että sä lait otinen tai että ihan mitä taas tekee, missä voi voittaa, niin kyllä siinä saattaa vähän mennä mökättelyksi ja kapuloitten heittelemiseksi, jos ei sitä voiteta. Että. Mites tuon Ranen kanssa käy pelissä? No, kyllä mä lähdin tuohon aika terävästi, mutta sitten tuli vähän samalla kuin eilen meillä pelissä, että tuli sellainen pieni nukahdus, niin päästettiin kaveri rinnalle ja ohi, mutta kyllä tää tullaan vielä. Mikä sulla kämppis tuo Ranea? No joo, tosta itse asiassa en ole kerennyt mainita, mutta ekana yönä heräsin kyllä, kun joku laulaa sumilleen maamme laulua siinä vieressä. Mitä mä sanoin? Sanoisin, että tämmösiä piirteitä voi olla. Jotain se pölötti siinä. Hetkäänkaan piti miettiä, mitä täällä tapahtuu. Ilmeisesti ihan tuttu piirre tähän kaveriin. Mutta minkälaa kämppi sä ite oot? No, kyllä mä nyt yleensäkin pyrin ajattelemaan aika paljon muita, varsinkin on tällaisessa tilanteessa, että itse nyt ei varmaan ole se tärkein pelaaja joukkueessa, niin koittaa niin kuin vaan antaa muille se täydellisen rauha kaikilla osa-alueilla. Niin koetaan, ettei nyt hirveän montaa kertaa yöllä herää tätä kaveria. Niin. Ja tälleen. Kyllä mä ainakin mielelläni itteni voisin ottaa itteni huonekaveriksi tai samantyylisen. Entä mistä sä huomaat, että on kotikisat? No, pelit on Helsingissä. Mutta itsellä nyt ei hirveästi ole näistä kokemuksia muuten, että silleen en osaa eroa sanoa, mutta kyllähän se on aika paljon koko aika kaikkea ympärillä pyörii. Aika paljon enemmän kuin mitä on tottunut tässä. Minkälaista niin tämä turnauselämä on? Me on äkkiseltä. No on tässä silleen mukava, kun voi niinku keskittyä ihan niinku 24/7 tähän hommaan, mitä on tekemässä, niin silleen ihan mukava. Säkin varmaan perheestä ja kavereista saa jonkinlaista lisävirtaa, niin minkälaista on heidän kanssa jutella tästä nimenomaan näistä kotikisoista? No joo, no välillä ehkä vähän liikaakin tulee kaikkialla siitä, mutta on se niin kuin paljon on ihmisiä, ketä on ruvennut hommaa niin kuin kiinnostaa silleen, että ei ole ennen kiinnostanut. Että, mutta nyt on sitten lätkä ruvennut kiinnostaa seuraaminen ja tälleen, niin on se ihan mukava huomata. Ja minkälaiset odotukset sulla on nimenomaan, jos tapahtumaa ajatellen, on ollut mökki kuitenkin eilenkin täynnä. No, kyllä näistä vielä aika kovat karkeatot saadaan aikaa ja just kyllä mulla tuohon joukkueeseen on sellainen luotto, että mennään vielä pitkälle ja sitten just yleisö on toi mitä on, niin kyllä siitä hyvä tulee. Peli on 3-3, seuraava maali ratkaisee, kumpi vielä? No, jos ei tää nyt jotain tästä sellaista Hannuhan heteen, niin kyllä mä tämän hoidan. Liput nuorten MM-kisoihin myy lippupiste.